Lahti-projektin ehdottaja. Mulla oli pitkään ollut jo mielessä semmoinen katupuseskelu-aiheinen taideprojekti. Ja tämän projektin taiteilijaksi valittiin sitten Hans, eli Hansu, kavereiden kesken Hansi. Hansin lisäksi ystäväni Antti, lahjakas valokuvaaja, ihminen ja lahtelainen. Ja sitten Emmi, Lahden toinen ehdottaja, jolla oli myös ollut katutaideaiheinen ehdotus mukana. Sillä, että me mentiin kiertelemään kirppareita ja hamstrattiin hirvittävä määrä erilaisia kehyksiä ja niiden pohjalta ruvettiin sitten miettimään, että mitä niihin voisi laittaa. Aiemmin oltiin jo päätetty, että tämän taulun tematiikan ympärille niin kerätään tämmöisiä hauskoja suomalaisia sananlaskuja ja sanontoja. Kaikkea semmoista, mitä niin kuin ihmiset ripustelee just seinille, jotain kuivakoita iskulauseita tai runonpätkiä. Ja sitten muokataan niitä kusiaiheisiksi. Kaupunkitila on meidän jokaisen yhteistä olohuonetta, niin näiden taulujen avulla tuotiin sitten se olohuonetematiikka myös tuonne niin kuin katukuvaan. Saatiin aikaiseksi 11 erilaista tulkintaa tällä teemalla, jossa naitettiin suomalainen olohuone ja perinteiset sananlaskut ja katupuseskelu yhteen. Me oltiin Antin kanssa etukäteen jo kartoitettu tuolla Lahden kaupungilla potentiaaliset kusimestat ja ne, missä ihmiset käy ja voisi todennäköisesti käydä pissimässä nurkkiin. Ja sitten eräs marraskuinen viikonloppu me pakattiin kaikki kamat Hansin mummokärryyn ja suunnattiin tuonne kaupungille.